Luetko minkäänlaisia kirjoja? Ja jos luet, niin mikä on lempikirjasi? Ihan mikä vaan käy. Sarjakuvat, mangat, romaanit, mikä vain. Nykyään mä oon tosi laiska lukemaan, mutta viimeisin romaani, minkä luin, oli sellainen kuin Varismiekka. Ja se oli hyvä. Ei ehkä lemppari, mutta se oli hyvä. Ja sitä ennen mä olin lukenut kunnon kirjoja ehkä ala-asteella. Jos sarjiksia ei siis lasketa. Että uskokaa tai älkää, ala-asteella mä olin pahemman luokan kirjamato. Mut sit mä muistin taas videopelit ja kaiken muun ja lukeminen jäi vähän vähälle. Mut siis en osaa mainita ehkä semmoista lempparia. Mutta viimeisin on Varismiekka. Sen mä osaan sanoa. Lempi anime kautta anime, jota et voi sietää, jos sellaista ylipäätään on. No, Fullmetal Alchemist, Soul Eater ja Gurren Lagann on lempparit. Ainakin semmosia, mitkä nyt osaan niin nimeltä mainita. Ja sietämättömiä sarjoja mä oon jättänyt ihan suosiolla katsomatta. Että en osaa kyllä sanoa suurinta kuraa, mitä mä oisin eksynyt katsomaan, koska mä harvemmin eksyn katsomaan mitään, mikä ei näytä erityisen hyvältä. Että voisin sanoa, että ylipäätään tommoset niin kun shoujo-sarjat on semmosia, mitä mä vähän välttelen. Elokuva, josta sinä pidät, mutta muut eivät niin välitä. No nyt sä heitit tosi hyvän. Tai oikeastaan pahan. Yksi tommonen leffa, josta olen haukkuja kuullut, josta itse olen pitänyt ja pidän vieläkin. Anteeksi, on ensimmäinen näytelty Scooby-Doo-leffa. Siinä on omat tunnearvonsa. Ja sit Kick-Ass-leffat on semmosia, mitkä on mun mielestä tosi vähän saanut huomiota. Ja siis mun mielestä ne on ihan loistavia. Suosittelen katsomaan, jos ette ole nähnyt. Ja nyt onhan pakko mainita semmonen tosi vähälle äänelle jäänyt anime-leffa, mikä on niinku oikeesti näkemisen arvoinen. Semmonen kuin Sword of the Stranger, että siis ne, jotka on sen nähnyt, on ihan varmasti pitänyt siitä. Ja ne, jotka ei ole nähnyt, kattokaa se. Se on hyvä. Mikset käy Skypessä? XD. On laiska! XD! Mikä on lempiduppisi, jossa olet ollut mukana? Oma tai jonkun toisen tekevä? Näitäkin on paljon, mutta ehkä ykkössijaa pitää The Paka Redfieldin käsi kirjoittama Jamie tekee pulkkaolliet ja superkyttä smokerit. Ja yksi Turtles-duppi, joka tehtiin Paka Redfieldin ja Otaku Krogon kanssa, mutta tekijän oikeuksille kiitos, se ei päätynyt tuupaan, joten ette voi nähdä sitä. Kolarin! Sä oot kyllä paskakuski! No, mitäs me sit mukaan ollaan? Totta pitchai! Tää? Pitches! Kirpitä voimaa! Tykkäsitkö mun tekemästä kuvasta Dragon 9? Kysytkin vielä, sulta tulee aina ihan törkeen kivoja töhryjä, ja suurin osa niistä on seinillä tälläkin hetkellä. Että ehdoton lemppari, minkä sä oot piirtänyt, on toi kaksosanin kuva, mistä toinen osa oli mulle ja toinen Paka Redfieldille. Että tosiaan, koska asutaan saman katon alla, niin ollaan saatu yhdistää ne kuvat yhteen. Ja se siis muodostaa yhden kokonaisen kuvan. Se on ihan törkeen hieno. Kiitos vielä sulle siitä. Tykkäätkö rasvasilleistä, XD? Vaikee sanoa, kun en oo koskaan maistanut. Enkä usko, että uskaltaisinkaan. Miten elämäsi voi olla niin positiivinen? Se vaan pitää ottaa positiivisesti. Ja se onnistuu sillä, ettei pienistä lannistu ja ilahtuu pienistä asioista. Se on ehkä helpommin sanottu kuin tehty, mutta jos se on elämäntyyli tai elämäntapa, niin sit se tulee ihan luonnostaan. Ja mä luulen, että ehkä mun tapauksessa sitten tulee luonnostaan. Niin. Niin, en mä tiedä, mitä muuta tähän voisi enää lisätä. Elämä on positiivista, jos sen vaan ottaa positiivisesti. Se on susta itsestäsi kiinni. Olenko hullu? Et ainakaan vaikuta hullulta, joten uskaltaisin väittää, että et ole hullu. Vai oletko? Oletko sä hullu? En ehkä hullu, mutta tyhmän rohkea ja jääräpäinen. Tykkäätkö pannukakuista? Juu, tykkään. Et siis harvemmin niitä tulee syötyä, koska harvemmin kukaan tekee niitä.
Pitäis siis itse tehdä asialle muutos. Itse oon kutosel... varmaan 7 tai 8. Muutaman luokkalaisen kanssa keskustellaan näissä sun videoissa silloin tällöin. Ja on kyllä aivan mahtavia. Tässä näet tyhmiä kysymyksiä muutama. Ooks tyttö vai poika? Edelleen hämmentävää kuulla, että musta ylipäätään puhutaan mun tietämättäni, mutta ilahduttaahan toi joka kerta, kun tosta kuulee. Ja kiitos paljon! Ja jos kysymykset on tyhmiä, niin vastaukset on vähintäänkin yhtä tyhmiä. Ja yleisesti ottaen me jätän tän kysymyksen tulkinnan varaan, että saatte itse arvata, että onko tyttö vai poika, mutta... Ja näin meidän kesken. Mä oon tyttö. Huh? You're a girl? Minkä ikäne oot? Mä oon syntynyt 21. maaliskuuta, 94, eli tällä hetkellä mä oon niinkin vanha kuin 22 vuotta. Henkisestä iästä mä en sitten tiedäkään, se on vähän vähemmän. Minkä väriset silmät sulla on? Niistä on oikeesti tosi vaikea sanoa. Niissä on ruskeeta ja vihreitä suurimmalti osalti. Miten duppinaattorit reagoivat sinun ensimmäisen kerran? Ihan hyvin, koska ne kuitenkin otti mut siihen porukkaan ilman, että ne erityisesti kysyi multa, että ne olivat silleen, että joo, okei, sä oot nyt meidän porukassa. Ja siitä se sitten lähti. Joten mä luulen, että ne reagoi hyvin. Top 3 animea. Tähän kysymykseen on jo vastattu, mutta vastaan edelleen Fullmetal Alchemist, Gurren Lagann ja Soul Eater. Jos saisit valita itsellesi yhden supervoiman, minkä ottaisit? Ehdottomasti muodon muuttaminen. Samoin kanssa tää tulen hallinta ois siistiä. Mä oisin niinku firebender! Onko sulla sisaruksia? On mulla 2 pikkuveliä. Toinen on ihan veriveli ja toinen on sieluveli. Ketkä on sun kaikkien aikojen suosikki fiktiiviset hahmot? Näitä on aivan liian monta! Mutta jos nyt pitäis pari mainita, niin ehdottomasti tää. Ja toi. Ja hän myös. Ja toi. Ja toi. Ei saa unohtaa tota. Ja tää on kans ihan mainitsemisen arvoinen. Ja tää on kans ihan pakko mainita. Ja tää kans. Ja toi. Ja tää. Ja toi. Ja toi kans. Ja nää kaks. Ja toi. Tää kans. Ja sit on kans toi. Ja toi. Ja tää. Ja hän. Ja toi. Ja toi kans. Ehdottomasti toi. Ja toi myös. Ja toi. Toi. Ja sit on toi myös. Ja ei saa unohtaa tota. Ja sit on toi. Ja tää. Ja toi. Ja sitten toi kans ehdottomasti hän. Ja hän. Ja toi kans, ja toi, ja tää, ja tää, ja tää. Ja unohdinko jo vain? Mikä on sun lemppari Pokemon? Yllättäen. Ehdoton ykkönen on. Charizard. Se on ollut ihan alusta asti lemppari ja varmasti tulee aina olemaan se ehdoton ykkönen. Ja aivan pakko mainita vielä Appara ja Skyter. Niitä ei saa unohtaa. Ne on ihania. Jos pääsisit johonkin pelimaailmaan, mihin menisit? No nyt sä heitit kyllä tosi kivan kysymyksen. Pleikka ykkösen Spyroissa on ihan tajuttoman kiehtovia ja kivoja maita, että mä luulen, että varmaan semmosissa olisi kaikkein hauskinta seikkailla. Tykkäisin! Oletko Brownie? Ja jos olet, niin mikä on sun lemppariponi? PS, sori tyhmästä kysymyksestä. No, en mä silleensä oikein tykkään niistä kenestäkään, koska mä en tiedä niistä oikein mitään, koska en katso poneja. Ja ei mitään, en mä 500 kysymyksiä halunnutkaan. Kysymys 1. Mikä on jännin asia ikinä ja miksi? Aika syvällinen aloitus sulla, mutta jos nyt mennään yhtä syvällisellä linjalla, niin mun mielestä erilaiset pelot on jänniä. Monella tasolla. jos pelkää jotain, se tuo tilanteesi jonkin muista jännitystä. Ja se on myös jännää, miten erilaisilla ihmisillä on erilaisia pelkoja, jotka on tullut eri syistä ja ilman sen suurempia syitä. Eihän elävä ilman pelkoja olisi yhtään jännää. Joten kyllä, pelot on jännin asia. Mitä mä tiedän. Kysymys 2. Haluaisitko lohikäärmeen, joka pystyy lentää samalla avaruudessa? Joo, ehdottomasti. Tai no, ehkä avaruuteen lentäessä kuolisin, mutta ainakin se olisi erikoinen tapa kuolla. Kysymys 3. Mikä innostuti videoiden tekemistä?
Kattoin aikuinani parin vuoden ajan toisten tekemiä AMV:itä ja duppeja, eikä mulla käynyt mielessäkään, että voisin joskus itsekin tehdä tollasia. Silloin katon erityisesti Sika Sikapään Pansalufin, eli nykyisin The Bakaretfieldin videoita. Ne oli semmosia, mitkä innostutti tosi paljon. Ja Nortikka oli kans tosi kovaa innostuttaja duppien tekemisessä. Kysymys 4. Tärkeimmät ihmiset. Kaverit. Kaikki kaverit. jos joku on ylitse muiden, niin ehdottomasti The Bakaretfield. Hän on mun tärkein ihmiseni. Kysymys 5. Mikä vitkö siis ärsyttää eniten? XD. Jälleen kerran aivan loistava kysymys. No siis, jotkut tietynlaiset ihmiset ärsyttää, samoin aikaiset herätykset ärsyttää, yleistäminen ärsyttää, valittaminen ärsyttää, se ettei osata olla kiitollisia mistään ärsyttää, ja tosi moni tollanen asia muutenkin turhauttaa. Ja telkät ärsyttää! Kysymys 6. Jos joutuisit autiolle saarelle, jossa toimii sähkö, ja saat ottaa pelin mukaan, mutta monin pelipelejä ei hyväksytä, vain yksin peli ja yksi peli ainoastaan, mikä se olisi? No jos tollasen tilaisuuden saisin, niin ottaisin ehdottomasti mun lempparipelini messiin, eli Pleikka 2:lle sellainen peli kuin Legend of Kay. Kysymys 7. Do you want the adventure? Mitä seka vai enkkua tääkin on? XDDD. Heck yeah, haluan mennä to adventureilemaan! Kysymys 8. Vähän pimpom, mutta olenko tulossa hulluksi? Hulluudesta puheen ollen. Mikä on hulluin asia ikinä, mitä olet tehnyt? No näyttäisi aika huolestuttavasti siltä, että sä olet jo hullu. Mut siis, hullunta mitä on tehnyt? Yksi semmonen aika iso teko, mikä tulee mieleen, on vuosi sitten keväällä. Huomasin Keravanjoella 2 tyttöä, joista toinen onnistui pudottamaan vahingossa puhelimensa jokeen. Ja mä yritin sukeltaa sitä puhelinta sieltä joesta. Ja sinne joessa oli virtaus, ja se oli odotettua syvempi ja kylmempi, mitä mä ootin. Joten mä en saanut sitä puhelinta sieltä joesta yllättäenkään kalastettua. Ja niillä värillä vaatteilla mä jäin sitten niitä tyttöjen kanssa juttelemaan siihen tunniksi, höpistiin niitä näitä kaalinpäitä. Ja eikös tästä uroteosta sit tullut kuume? Mutta tuli jotain muutakin, tuli hyvä mieli niiden tyttöjen puolesta. Kysymys 9. Lensikö äsken hirvi ohi? Joo. Ai mitä? Lens vai? No jos lens en huomannut... Onko sulla kick? Tulee mieleen vaan kikkihiiri, mut sitä tuskin tarkoitit. Montako silmää sulla on? Tietääkseni... 2. Ellei joku on jättänyt jotain kertomatta. Lempi pesu aina. Maku. No en oo maistanut, mut olen haistanut. Koivun tuoksonen tolu on jotain maailman parasta. Haistakaa sitä. Viittikö laittaa facecamia? Viittisin, jos olisi tarve sille. Mut mihin mä sitä käyttäisin? Eihän duppeihin tai AMV:ihin oo mitään järkeä naamansa tunkee. Lempi feiri. Maku. Feiri. Niinku keiju. No en oo keijuja maistanut, muuta kuin sitä jotain keijuvoita, eikä sekään oo mitään suurta herkkua. Joten en osaa sanoa mun fairymakuani. Onko tyttö kautta poika ystävää? Onhan mulla. Ja paras tyttöystävä onkin. Lempipuhelin valmistaja. Rehellisesti sanottuna en tiedä näitä juttuja, enkä oo perehtynyt, niin en osaa sanoa. Onko näissä järkeä? Ai missä? Jos jossain on järkeä, niin sitä saa kas antaa mullekin. Mä tarviin sitä! Harrastukseen, vanhat myösee. Nuorempana mulla oli montakin harrastusta, niitä joissa käydään viikoittain. Ja sellaisia oli muun muassa luistelu, mediakerho ja 4H-askartelukerho. Tätä nykyään mä harrastan piirtävistä, videopelejä, videoita, eli duppeja ja musavideoita ja animaatioita ja ulkona seikkailuja Pokemon Go:ta.
Harrastan myös halpojen puujalkavitsien heittoa. Tai no, teen sitä puoliksi vahingossa, joten harrastan sitä siis puoliksi vahingossa. Nykyään siis mulla ei ole mitään semmoista säännöllistä harrastusta. Mikä oli kysymys 7? Päästetäs nyt meikäläisen sisäinen näsäviisesti levällöilleen. Eli teknisesti sun 7. kysymys oli se, että mikä on lemppari puhelinvalmistaja, mutta olit laittanut siihen numeroksi 8, joko vahingossa tai tahallaan, mutta numerojärkässä se oli sun 7. kysymys. Ja tää oli kysymys 10. Elikkä sun kysymys numero 7 oli se puhelinvalmistajan juttu. Tai sitten sitä ei ollut olemassakaan. Eiköhän tää nyt ollut tässä. Mikä eläin on sinun mielestäsi pelottava? Yksinkertaisesti ja suoraan sanottuna mustekala. En mä juurikaan kammoksu mitään eläimiä tai mitään, mutta en mä tajua, mustekalan näkeminen tai ajatteleminenkin puistottaa. Missä sarjoissa olet tykännyt enemmän pahiksesta kuin hyviksestä? No, pakko sanoa nyt tähän, että tällaiset sarjat on tosi harvassa, tai ylipäätään pahikset, joista tykkään, mutta yksi tällainen sarja on kuitenkin olemassa, jossa tykkään enemmän pahiksesta kuin hyviksestä, tai tässä sarjan tapauksessa oikeastaan hyviksistä, ja se on Tehotytöt. Ehdoton lempihahmo siinä sarjassa on Mojo Jojo. Jos pääsisit avaruuteen, mitä siellä tekisit? Uhmaisin painovoimaa! Lempipelit. Näitä on monta, mutta sanottakoon ainakin Team Fortress 2, Kid Icarus Uprising, Smash Brosit, Kingdom Hearts 1 ja 2, Resident Evil 4 ja 6, Shadow of the Colossus on tosi mainitsemisen arvoinen, Crash Bandicoot 2 ja 3, Spyro 3, 3 ekaa Ratchet & Clankia, ja ehdoton ykkönen on edelleen Legend of Kay pleikka 2. Oliko mörkö huipenskana? Oikeastaan ei. Koska en pienenä nähnyt sitä jaksoa, jossa mörkö tuli ekan kerran, niin mä en osannut pelätä sitä. Mut pelkäsi sitten jääkuningatarta ja hemulia ja pikkumyytä senkin edestä. Mielipiteet HTTYD Kagosesta. Se on mahtavaa. Tosi vaikea verrata ykköseen, koska ne on niin erilaisia leffoja. Ykkönen on kiva vaatimaton ja lepposa ja symppis, kakkonen taas selvästi eeppisempi, ja siinä on paljon enemmän actionia, mutta molemmissa on tosi paljon tunnetta, hyvää musiikkia, molemmat näyttää hyvältä. HTTYD 2, mä kävin katsomassa leffateatterissa 6 kertaa, ja se on tähän mennessä mun ennätykseni. Nappaako Jyri? No eipä Jyri. Kysymyksiä? No täältä tulee. Ensimmäinen. Miten sinä saat sun äänes kuulostaa niin ihanalta ja poikamaiselta? No. Tää taitaa olla ensimmäinen kysymys, johon en nyt osaa vastata. Mutta luulen, että se on kuuntelijan korvassa, että mikä kuulostaa ihanalta ja mikä kuulostaa tarpeeksi pojalta. Monet on luullut mua joksikin jonneksi äänen takia. Etenkin ne, jotka luulee, että mä oon äänen murreksuton poika. Mitkä on sun lempi animaatiosarjoja? Aiemmin mä taisin mainita joitain, mutta sanottakoon taas jälleen vaikka tää top 3. Eli Wakfu, Over the Garden Wall ja Avatar The Last Airbender. Lempi pelisarjasi? No näitäkin on monta, mutta sanottakoon ainakin Kingdom Hearts, Resident Evil ja Silent Hill. Ja Crash Bandicoot ja Spyro. Miten sinä uskallat käyttää niin paljon hymiöitä? Tai siis mä oon jo kauan miettinyt, miten sä saat energiaa kirjoittamiseen, kun kirjoitat caps lockilla ja hymiöillä paljon. Tätä on vaikea kysyä. Tämä on aika vaikea vastata. Mutta yleensä kirjoitan tekstit sillä tavalla ja tyylillä, miten päässäni ne kuulen sanottavan tai luettavan. Jos en käytä hymiöitä, niin teksti näyttää liian asialliselta ja tylsältä, hymiöt taas boostaa tekstiä ja antaa ilmettä. Mut totta kai liikakin on liikaa xddddxd2.dxd8dxddd. Mikä sai sinut duppaamaan? Se hokaaminen, että mun koneella on Movie Maker ja että omistan mikrofonin.
Duppaaminen on tavallaan kuin äänellä leikkimistä, ja tykkään yli kaiken leikkimisestä, joten duppaaminen on tosi hyvä tapa purkaa energiaa ja päästä leikkimään. Pelaatko Pokemonia? No semmonen varsinainen Pokemon-peli, jota mä oon ikinä pelannut, on Heart Gold, ja sitäkin mä pelasin ehkä 3 tuntia. Tosin taas Pokemon Go:ta on tullut pelattua sitten kaikkien Pokemon-pelien edestä. Jos pelaat, mikä lempipoksu? Se on aina ollut ja tulee aina olemaan Charizard. Ehdottomasti Charizard. Lempipleikka kakkospeli. Monestikohan tää en ole jo sanonut, mutta ehdoton lemppari on edelleen Legend of Kay. Lapsuuden traumasi. Screamer. Halukkaat saako ottaa selvää, mikä tai mitä se on. En ala tässä nyt sitä esittelemään. 9-vuotiaana ekan kerran näin sellaisen, kun alastekaverit näytätti. Mä en nukkunut kuukausiin kunnolla. Ja kun mä sitten jotenkin ihmeen kaupalla vihdoin olin päässyt siitä Screamer-traumasta jotenkin yli, mä törmäsin taas sellaiseen ja päädyin terapiaan. Ja en mä oo varmaan päässyt niiden yli ihan täysin vieläkään, koska mä kammoksun niitä edelleen. Joten kyllä Screamerit on mun traumani lapsuudesta asti. Parhain kossisi, minkä olet koskaan tehnyt? Ihmiset on antanut mulle eniten kehuja tosta mun nuoremmasta hiccup-kossista. Ja sitä mä oon varmaan kans kossannut eniten. Mutta kossi, mihin mä oon eniten nähnyt vaivaa, on ehdottomasti sitten vanhempi hiccup, koska nahkan ompeleminen käsin, kuuma liiman käyttö. Ai herranjestas!